Opel yskäisee. Kaiva kännykkä ja soita taksi. Työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Ohikulkijat katsovat kummissaan. Opel-kuski ei niitä huomaakaan. Hän virta avainta niksauttaa, mutta Opeliahan ei käyntiin saa. Piikkikarpaloita näkyy otsallaan. Kuka käski mennä Opelin ostamaan? Kaiva kännykkä ja soita taksi. Työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Mies tarttuu kohmeisin sormin tulpan johtoihin. Vasta viime viikolla hän osti uuden moottorin.